tää on tota... Tää ei oo ihan sattumalta tää kamera kuvaamassa, että on... Jäät on niinku tolleen... Jotenkin tää on... Siisti kun on niinku... Että ihan kuin olisi kesä, mutta sit on kuitenkin vielä jäätä. Kesä ja talvi samassa kuvassa. Sit se on, et se on vähän jotenkin siisti näköinen. Sitten sen pitää olla... Toi auringonlaskuasetus, se tekee semmoista niinku... Se on... Se sopii tähän tosi hyvin kuin se. Sit taas jossain tuolla muualla voi... Jos haluu kuvata noita, että noi kuuset erottuu silleen hyvin, niin sit pitää laittaa sitä semmoista intelligent contrast. Sitä mä käytän usein, niin se, mut se ei sovi, se ei ollut tässä hyvä. Se on parempi, että se on, toi jää pitää tulla silleen hienosti. Sitten jos haluais VFC:ää oikein paljon tähän videoon, niin sitten menet tuohon ihan laitaan seisomaan ja... No ei tossa ole syvää, mutta siis... En mä tiedä. Tossa on siis tosi äkkisyvä, eiku... En mä tosta tiedä, mutta tuolla ainakin on tosi äkkisyvää, niin se ei oikein innosta tuolla nyt pulikoida paljon. Joo.